tapahtuu asioita, jännittäviä asioita. Piilotan ohikulkijoiden ajaksi. Kohta Jasperista tulee vanha mies. Kohta! Kohta! Vielä 7 kilsaa. Noniin, kilsa! Kilsa! Kohta! Joko. No! Vaihu! Okei, herran jumala tätä kiljumista. Palataanko me rauha? Onpa jotenkin täydellinen lopetus tälle kaikelle paskalle, kun kaos söi ihmisen paskaa sillä välin, kun mä tein tuota. Niin, hyi helvetti. Ei ihme, että jos on nyt paha olo, kun piti mennä syömään sitä ihmisen paskaa. Koirat. Jokaisessa tarinassa on aina loppu. Jokaisessa kirjassa on viimeinen sivu. Jokaisessa elokuvassa on viimeinen kohtaus ennen lopputekstejä. Me ollaan keskellä metsää. Me tultiin tänne paikkaan oikeastaan, mistä kaikki alkoi, missä olin ensimmäisen kerran yötä autossa. Se oli kanssa talvi. Samoja aikoja oikeastaan. Helmikuun puolivälissä 2 vuotta sitten. Silloin se koko haave alkoi heräilemään, että niin kun haluaisi asua autossa. Ja viime vuonna autossa asuessa suurin piirtein samoja aikoja, silloinkin keskellä talvea. Oisin tullut tänne tekemään videota, mutta eksyin. Ja ajoin kuumeunimaisesti varmaan 2 tuntia keskellä tuota metsää, sellaisia puoliksi aurattuja, tai siis aurattuja, mutta siihen päälle oli kirjannut osataan aika paljon lunta. Ylämäki, alamäki, ylämäki, mutka, mutka, ylämäki, alamäki, mutka ylämäessä tyylistä tietä monta tuntia. Siinä tuli niin kuin keskellä yötä ihan pilkkopimeässä. Silloin taisi olla vielä täyskuu tai jotain, että niin kuin näki sitä metsää ympärillään. Ja sehän nyt on niin kuin tunnetusti se autossa asumisen yksi huonoja puolia, kun et tiedä missä nukut seuraavan yössä.
ja et välttämättä löydä sitä paikkaa, mihin menet. Tai sitten se on ihan täpä täynnä, että mahus sinne ja joudut ajamaan umpiväsyneenä niin kuin tuntitolkulla pahimpina päivinä. Ei ole kyllä yhtään ollut sitä eikä. Ja ajattelin, että tämä olisi tällainen hyvä paikka tehdä tämä viimeinen video tälle tarinalle. Tässä autossa tässä kokoonpanossa todennäköisesti viimeisen illan kunniaksi. Me juodaan keskellä korpea. Tää on peilikuvana. No, ei se haittaa. Korven kutsu. Ja tultiin tänne keskelle korpea siis sen takia, että juhlistetaan Jasperin syntymäpäivää. En nyt tiedä miksi tätä sanoo, mutta tuli 500 000 kilometriä täyteen. Voi hyvä Jasper. Niin, ja Jasper on tämä auto. En ole varmaan koskaan sitäkään sanonut, mutta tällä on nimi ja se on Jasper. Sammakon mukaan nimetty, joka nimettiin huvikseen Jasperiksi, koska se vaan näytti Jasperilta. Kyllä joo, tässä on Jasper. Viisaita päiviä, viisaita aikoja. Juu, kyllä. Jasperin lisäksi juhlitaan myös tämän kauden päätöstä. Ensimmäinen vuosi tässä autossa nyt oli vaan vähän sellainen, että pystynkö tähän ja miten tämä toimii ja mitä kaikkea voi oppia asuessaan autossa ja mitä ongelmia siinä on, mitä kivaa siinä on ja onko se sellainen, mikä sopii minulle. Ja onnistuin siinä, jäi ehkä 2 viikkoa vajaaksi taisi jäädä. Ja nyt asuin autossa vuoden, aion sanoa niin jatkossakin, se ei ole 2 viikostakin. Joten paremmitta puheita. Avataan tämä korven kutsu. Ja mullahan ei ole tietenkään pullonovaajaa. Olisi ollut esteettisempää juoda tää tuolla ulkona, mutta en suostu enää palelemaan yhtään ylimääräistä. Mä oon palellut tässä autossa ihan tarpeeksi. En mene tuonne ulos palelemaan. Se on voi. Minne asti se lensi? Eikä se siun päälle lentänyt. Me kuulet, että se kolahti puun päälle. Mitä koira on ollut mieltä autossa asumisesta? Hyi, älä koske muuhun, sä söit just paskaa, kirjaimellisesti ihmisten paskaa. No aloitetaan vaikka sillä. Ensimmäinen asia, mitä huomasin autossa asuessa, varsinkin tällaisen hieman reaktiivisen hullun kanssa, että se tekee aivan ihmeitä tuolle koiralle. Siis vaikka luulisi, että tää on tällainen pikkunen koppera ahas, että sitä ahistaisi tällainen, mutta ei sillä ollut yhtäkään ongelmaa, mitä sillä sisällä asuessaan on. Sillä ei tule sellaista reviirin puolustuspakkoa, niin kun, että mitä se nyt niin kun asunnossa asuessaan, siis aivan psykoottinen hullu eläin, joka raivoo niin kun kaikelle, mikä liikkuu. Ei se autossa ole sellainen. Sitä saa pitää melkein vapaana pitkähihnan päässä ja se on, niin kun nauttii elämästä, se rentoutuu ulkona ollessa, mitä se ei ole koskaan aikaisemmin päässyt tekemään. Pääsee juokseen vapaana silloin, kun se on mahdollista. Rukataan taas tästä autosta vai käveleekö sillä oikeasti joku? No, jos siellä on, niin mulla on tässä huutava hyvä puoli reaktiivisuudessa on se, että kyllä se puolustaa sitten kotiin eli tätä autoakin, jos oikeasti on tarvetta. Ei tarvitse pelätä. Mutta älkää huoliko, me en aio puhua tätä koko juttua. Kirjoitin kaikki puhuttavat asiat mun käteen, koska miksei?
No joo, ehkä se nyt on. Loput voi laittaa teksteillä sitten videoiden päälle, niin ei tarvitse katsoa tällaista paskaa. Ei muuta kuin nähdään muutaman kuukauden päästä uudelleen rakentamassa tätä paskaa. Koska kaikki saa muuttua, kaikki saa mennä yhtäkään. No niin kuin nämä paneelit jää ja lattia jää, minkä rakensin, mutta kaikki muu täällä pois vaan uutta tilalle. Ei muuta kuin kippis! Jasper ansaitsee parempaa kuin yhden paskan kynttilän. Irti. Stood on the edge of your feather, expecting to fly. Well, I laughed, I wondered whether I could wave goodbye. As I stumbled and fell to the ground, so hard.